Andy Alapotku podcast tässä taas terve ja tänään vähän erilainen jakso, eli käytiin tosiaan Lauri Suomelan kanssa tuolla Vilnassa Liettuassa ottelemassa, tai Lauri otteli ja minä sitten olin kulmamiehenä ja siellä oli Vilnan King of Kings tapahtuma 69. Siellä oli Laurin lisäksi Daniel Forsberg Turusta ottelemassa ja siitä lähinnä matkakertomusta tämä jakso sitten, että mitä siellä sitten tapahtuu. Mutta pitää myöskin mainita, että tässä samana viikonloppuna oli potkunyrkkeilyn SM-kisat. Jäi multa nyt ensimmäistä kertaa väliin sitten vuoden 2006. Siitä asti on ollut kaikissa SM-kisoissa mukana, joko urheilijana tai coachina. Mutta tällä kertaa tosiaan jäi. Meillä oli aluksi suunnitelmana se, että mä lähtisin sinne SM-kisoihin ja Lepa sitten lähtisi meiltä Laurin mukaan, mutta sitten tultiin siihen tulokseen, että se on järkevämpi näin päin. Meillä piti olla kauhean iso joukkue, 8 ottelijaa ilmoitettiin SM:iin ja 3 sitten loppujen lopuksi sai matsin. Et siellä oli monenlaista epäonnea, että osa sairastui ja osa ei saanut matsia, vaikka oli siirtymässä junnuista miehiin, olisi siirtynyt, mutta ei matsia tullut sitten. Kuulemma niin järjestelyiltään äärimmäisen onnistuneet kisat. Itse olen katsonut niitä vaan niin videon välityksellä. Siitä ei ne tietenkään sillä lailla erotu, mutta ja katsojamääräkin ilmeisesti ollut niin kuin, oliko 600, mikä on kai varmaan kaikkien aikojen ennätys. Todella mahtava voimannäyttö, jos miettii, että Iisalmessa joku 23 000 asukasta. Itselle tuttu kaupunki, kun mummola oli siellä aikoinaan. Niin tosiaankin hienosti Matti siellä saanut asiat järjestettyä, että on tuommoisen voimannäytön laittanut ja ison oman joukkueen myöskin, joka menestyi myöskin, niin tosi mahtava meininki. Et siinä oli nopeasti SM-kisoista vielä naisissa oli aika hyvin osallistujia ja miehissä sitten vähän vähemmän, varsinkin pienemmissä miehissä. Et siellä oli vähän pienempää sarjaa sitten mutta melkein laittaisin tämän niin kuin vuosittaisen vaihtelun piikkiin, että koska ne ei minä vuosina ihan valtavia ne sarjat ole, niin siinä tapahtuu tuommoista oskillaatiota sitten. Enkä usko, että tuo on niin kuin varsinaisesti mikään sinänsä huolestuttava merkki, että nyt olisi merkki jostain niin kuin, isommasta tai pahemmasta ongelmasta. Et sanoisin, että normaalia vaihtelua lähinnä. Junnuja taisi olla normaalia enemmän jopa. Se on tietysti hyvä juttu. Sitten olin kyllä hämmästynyt vähän tästä tuomarin linjauksista siellä ja olin sitä aika huolissani, koska lähinnä siis siitä, että siinä oli aika paljon semmosia matseja, että ja tosiaan tämä ei koske niinku mitään yhtä matsia, vaan näitä oli paljon, että toinen ottelija on niinku ihan silmiin nähden niskan päällä ja yleensä lyönneillä moukaroi sitä toista ja se joko juoksee pakoon tai sitten on niinku passiivisessa kilpparisuojauksessa ja sieltä heittelee alapotkuja vastaan, jotka ei ole kauhean voimakkaita ja sitten ne tehdään asennosta, jossa horjutaan itse taaksepäin. Ja sitten tuloksena tästä niin nämä taaksepäin paineet kautta suojaneet saatte jopa voittaa tai olla niin kuin 2-1 tuomioita tai pitkään olla voitolla siinä matsissa, että tätä minä en niin kuin ihan ymmärrä, että miten mikä tässä on niin kuin pointtina, koska eihän kansainvälisesti ei kukaan ottele tuolla lailla ja ne ei ottele sillä tavalla, että sillä tyylillä yksinkertaisesti pärjää. Sä häviät. Jos sä välttelet ottelun, niin sä saat siitä varoituksen tai sitten jopa diskataan, kun jos sä niin kuin vaan juokset taaksepäin ja yrität vältellä ottelua. Ja sitten semmoinen passiivinen suojaus, niin ei sillä saa pisteitä kansainvälisesti. Ja tämä on huolestuttavaa lähinnä siksi, että jos me niin kuin kansallisesti ruvetaan suosimaan tällaista ottelutyyliä, että tällä voittaa, koska niin siinähän sitten
tuloksena on se, että ottelijat alkaa otella sillä tavalla, mutta koska sillä ei pärjää kansainvälisesti, niin meidän kansainvälinen menestys huononee. Ja tämä ei mun nähdäkseni ole niin kuin mikään kauhean toivottava kehityssuunta. En tarkoita sitä, että aina pitäisi mennä eteenpäin. Siellähän oli esimerkiksi 86 niin Runtin veljeksistä nuorempi, niin hänhän otteli ihan loistavasti sitten nimenomaan tälleen taaksepäin mennen ja sieltä vastatekniikoita tehden. Eli mutta se, että hänellä oli se, että ne vastatekniikat oli niinku voimakkaita ja ne vahingoitti kaveria ja hän veti loppujen lopuksi ulos vastustajansa niillä. Eli se on, en tarkoita, että pelkästään niin kuin pitäisi mennä eteenpäin, mutta sitä mä en niin kuin oikein, että tavallaan, että jos menee niin kuin voimakkaasti eteenpäin ja moukaroi sieltä suojausta, ne ei välttämättä ole ihan maailman puhtaimpia ne lyönnit. Ja okei, jos niistä ei anneta pisteitä, mutta se on niin kuin hämmentävää, että sitten annetaan pisteitä alapotkuista, jotka on ihan yhtä huonoja, ne vaan tehdään niin kuin taaksepäin mennessä ja taaksepäin horjuen, niin tämä ei niin kuin todellakaan ole hyvä kehityssuunta. Siinä minun avautuminen tästä asiasta. Ja mennään sitten itse tähän aiheeseen, eli King of Kingsiin, mitä siellä tapahtui. Eli tosissaan Laurillahan oli vastustajana tällainen kaveri kuin Jan Naus. Sitä vähän aikaa arvottiin siinä, että siinä ei aluksi tiedetty, että kuka. Meillä alun perin oli puhetta, että tulisi vähän niin kuin kevyemmän kaliberin vastustaja, että ei olisi ihan niin kuin ykkösluokkaa. Eli tämä Naussihan oli niin kuin 7-1 King of Kingsin rankingissa 4, kun Lauri oli 65 rankingissa 9. Mä en ole nyt tarkistanut, onko ne muuttunut mahdollisesti, mutta tämä oli lähtötilanne. Ja eli käytännössä niin kuin isomman sarjan paremmin rankattu vastustaja, niin tietysti lähtökohtaisesti oli että lähdettiin niin kuin altavastaajana siihen otteluun. Ja tämä kuitenkin hyväksyttiin tämä vastustaja ja sitten sinne lähdettiin. Ja siellä oli tosiaan toi Daniel Forsberg oli kans siellä ja siinä oli sitten turkulaiset Tammisen Timo ja sitten Danielin isä Jouni ja sitten tämmöinen kaveri kuin Kalle Sarkkinen tuli sinne kans ja heistä oli hirveän iso apu meille. Mulla on varmaan nyt, kun mä tässä keskityn lähinnä niin kuin, meidän omiin tekemisiin, niin heidän niin kuin, osuus tässä nyt jää ehkä tässä podcastissa niin kuin, ansaitsemattoman vähälle, mutta suuret kiitokset Turun puolelle. Teistä oli tosi iso apu siellä. Joo, eli siinähän oli, eli me tultiin sinne eli lauantai-iltana oli siis matsi, niin perjantaina aamulla lähdettiin täältä Oulusta lentämään ja tultiin sitten sinne paikalle. Siinä oli iltapäivällä, oli sitten punnitus- ja pressitilaisuus. Me tehtiin siinä yksi reeni hotellin käytävällä. Siinä mennä vähän tiukoille, kun meillä kesti hotellihuoneen saamisessa aika pitkään ja piti jo lähettää Lauri lenkille siinä vaiheessa, kun odoteltiin sitä hotellihuonetta, mutta päästiin kuitenkin sinne ja vähän lyötiin välineitä siinä ennen sitä puntaria ja ei ollut ongelmia, eli Lauri oli jonkun 200 grammaa alle siitä painorajasta ja oli 69 kiloon sovittu, eli se oli niinku catch weight. 200 grammaa oli alle siinä ja sitten siinä oli pressitilaisuus tosiaan, eli ne otti tietysti sitten punnituksen jälkeen niin otti kuvat myöskin sillä lailla, että siinä oltiin kauluspaidat päällä ja sitten myöskin televisioon haastateltiin. Ne kyselin Laurilta siinä, että mitä hän matsilta odottaa ja Lauri siinä tyrmäystä sitten ennusteli, mitä ei sitten loppujen lopuksi tullut, mutta joka tapauksessa niin tämän tyyppinen tilaisuus siinä oli. Siinä kaikki ottelijat, mitä siellä oli, niin haastateltiin hyvin ammattitaitoisesti, tuntui menevän silleen rutiinilla, että ovat selvästi tätä tehneet niin kuin aika paljon.
Ja no sitten tietysti tankkaamaan sen jälkeen, kun oltiin sieltä päästy, että ensimmäisenä osmosaalit naamaan ja sitten sen jälkeen syömään. Ja no sinä iltana sitten sen kummempaa. Me illalla sitten pidettiin tuon Donataksen ja Timon ja sitten siinä oli myöskin Sandy Holt, joka on King of Kingsin toinen kommentaattori, niin se oli kans siinä vähän palaverattiin Helsingin King of Kingsistä, juteltiin, hän kyseli meiltä ottelijoista ja sellaista siinä ja sitten paljon yleisestikin juteltiin, kertoili King of Kingsin tulevaisuudesta, mitä hän on suunnitellut, että mitä kaikkea sinne on tulossa ja tosi hyvältä näyttää. En nyt tässä lähde sen tarkemmin käymään, että mistä puhuttiin, mutta kuulosti siis tosi hyviltä nämä suunnitelmat, että on mielelläni tämmöisessä hommassa mukana itsekin. Eli siinä on mahdollisuudet tulevaisuudessa vaikka mihin. Sitten tässä vaiheessa tämä Donatas kertoi, että 6800 lippua oli myyty niin kuin ennakkoon sinne, ja siinä vaiheessa alkoi niin kuin tuntua, että nyt ollaan niin kuin isolla kirkolla tässä. Joo, seuraava päivä meni sitten siinä ootellessa. Noin yleisesti en suosittele Liettuaa välttämättä miksikään lomakohteeksi, et en itse pitänyt siitä. Et mä oon Virossa käynyt tosi monta kertaa kisareissuilla ja muuten, ja siellä on ollut aina tosi mukavaa, mutta Liettua oli kyllä suuri pettymys, ei ollenkaan muistuttanut niinku Viroa, että siellä juuri kukaan ei osaa englantia, sitten huono ruoka, tuntuu, että ketään ei niinku oikein kiinnosta mikään semmonen, että ne nyt vaan on siellä. Sitten just että ravintolossa ei ole sieltä loppuu sekä Pepsi-Cola että olut kesken, että yritetään tilata, mutta mitään ei saa ja niinku, tuntuu, että ollaanko tässä johonkin kommunistimaahan nyt tultu, että se yleinen se asenne siellä kaikilla oli vähän sellainen. Sitten ruuhkassa ihmiset kävelee päälle ja niin edelleen. En pitänyt tosiaankaan paikasta. Et jos Seppo Räty on sanonut, että Saksa on paskamaa, mutta se ei varmaan ollut käynyt Liettuassa sitten. Joo, siis oli siellä toki niinku, mukavia ihmisiä myös joukossa, ei sillä, mutta se, että niinku, yleisesti en tosiaan pitänyt sitä hommasta siellä. Mut joo, sitten päästiin tänne paikan päälle Siemens Areenalle ja siellä taas sitten hommat lukunottamatta joidenkin ei osannut kielitaitoa, niin itse organisaation puolesta ne hommat hoitu sitten oikein hyvin. Et siellä kyllä niin kaikki toimi, et ei ollut siinä valittamista heiltä. Joo, päästiin sinne tosiaan paikan päälle ja olihan se aika iso se paikka, eli se on semmonen, ei ihan Hartwall Areenan kokoinen se Siemens Areena, mutta melkein. Et siellä on niinku se maksimikapasiteetti on joku 12 000 yli, onko 12 500, mitä niinku konsertteihin saadaan sitten riippuu eri urheilulajeista, mitä siellä on, että koripallo on muistaakseni 10 000 ihmistä. Koripallo on niinku Liettuassa kaikkein suosituin urheilulaji, että se vastaa meillä niin kuin jääkiekkoa. Ja toiseksi suosituin urheilulaji Liettuassa sitten on yllätys potkunyrkkeily. Eli se tosiaan kerää niin kuin koripallon jälkeen siellä isoimmat yleisömäärät ja on niin kuin se suosituin yleisölaji. Että siitä voi niin kuin jotain päätellä sen homman suosiosta siellä. Ja tultiin tosiaan siellä kopissa, meillä oli yksi pukukoppi siinä oli muutama muukin ottelija, siinä oli yksi italialainen, joka oli vähän semmoinen köyhän miehen Petrosyanin vähän näköinenkin ja otteli hieman samaan tyyliin, mutta se oli kyllä todella köyhän miehen
Petrosjanli se ei ollut niin kauhean hyvä ottelija, mutta tyylillä tämän samantyyppinen ja tosiaan vähän ulkonäössäkin samaa näköä. Ja siinä oli sitten myös se englantilainen, mikä oli pääottelussa niin siellä. Joo, siinä sitten kun tultiin sinne, oli Lauri vuoro. Niillä oli ensin semmonen niinku paraati, että ne kävi siinä esittäytymässä siinä lavalla, sisääntulolavalla, niin kaikki ottelijat. Ja siinä vaiheessa, kun se oli niinku pääkortin alussa, niin kun siellä kävi, niin siellä oli sitä väkeä. Kun siinä oli alkukortilla olin käynyt, niin se oli niinku, siellä oli alakatsomot täynnä, mutta siinä vaiheessa siellä oli ne yläkatsomotkin avattu ja se oli niinku ihan täynnä se halli käytännössä. Et en mä nyt tiedä, saattoi siellä tietenkin jotain hajapaikkoja olla, mutta olihan se nyt melkoista, että tommonen melkein Hartwallin kokoinen halli, niin aivan täynnä. Ja yleisön meininki tietysti sen mukainen sitten. Ja sitten tultiin tosiaan Laurilla oli se pääkortin toinen matsi, niin siinä vähän vielä lyötiin pädejä siinä sen ekan matsin aikana sen paratin jälkeen ja sitten ei muuta kuin ramppia pitkin sisällä ja siinä tosiaan 10 000 liettualaista sitten huutaa ympärillä ja kannustaa vastustajaa, niin ei sitä sitten ainakaan itse en siinä sitten huomannut eikä Laurikaan sitä siihen sen kummemmin tuntunut reagoivan, että se nyt on sama sitten kun ollaan siinä kehässä, että kuinka paljon siinä on väkeä. Tietysti se metelihän sen niin kuin vaikuttaa siihen kulmasta huutamiseen, että miten voi antaa neuvoja, mutta minulla on armeijasta asti ollut kova ääni, niin kyllä sekin onnistui sitten. Joo, siinä lähdettiin sitten ottelemaan ja ei ihan niin tavallaan hyvin lähtenyt se matsi, kun olisin toivonut, että pikkusen passiiviseksi Lauri jäi, mutta osui enemmän ykköserässä, että nyt sitten kun on videolta sen katsonut, niin kyllä se sen ihan niin kuin reilusti voitti, tai siis rehellisesti voitti, ei reilusti, koska nimenomaan että se voitti tiukasti sen. Mutta voitti, että jos niin puolueettomalla tuomaroinnilla sitä katsoo, niin se olisi mun mielestä pitänyt Laurille antaa se ykköserä. Ja mä oletin kuitenkin, että se hävittiin, koska se Lauri ei ollut niin aktiivinen kuin mä olisin halunnut. Ja noin yleisesti, kun ollaan vieraskehässä ottelemassa, niin ne erät pitäisi voittaa selvästi. Ja tässä tosiaan oletin tässä vaiheessa, että se erä on hävitty, mutta se onneksi oli voitettu. Ja no sitten kakkoserässä siinä tapahtui sitten ei työtapaturma, vaan erinäisistä syistä niin vastustaja pääsi Lauria osumaan. Se osui pari kertaa niin kuin hyvin lyönneillä ja ne selkeästi vaikutti sitten siihen Laurin muuhun puolustukseen ja sen jälkeen sieltä tuli hyppypolvi päähän, tai siinä tuli ensin yksi polvi ja sitten hyppypolvi päähän ja sen hyppypolven jälkeen vielä tämä vastustaja tako Lauria päähän, niin että Lauri pyllähti sitten hanurilleen sinne kulmaan, niin ja tässä vaiheessa näytti niin kuin todella pahalta. Siinä ei onneksi, siinä oli se tilanne, että kun Lauri horjui siitä hyppypolvesta taaksepäin ja sitten vastustaja löi niin kuin suoria, niin ei tullut niin kovaa kuin että enemmän työnsi sen nurin, mutta oli se niin kuin aivan sekaisin. Ja se Lauri kokenut ottelija, niin se ootti siellä niin kuin, 8 asti istuallaan, koska tässähän on se, että jotkut ottelijathan pyrkii heti niin kuin ylös saman tien. Mulle esimerkiksi eka kerran, kun mut lyötiin lattiaan matsissa, niin se tuntui, että siinä on kauhean kiire ylös. Myöhemmin sitten itsekin opin tämän, että odottaa vähän aikaa, koska siinä on se riski, että jos sä nouset heti ylös ja sit sulta pettää jalat alta, niin sit se matsi on siinä, tuomari laittaa se heti poikki. Mutta kun sä ootat, istut siihen 8 asti ja sitten nouset, niin sä oot sitten, siitä palautuu paremmin. Lauri teki oikein juuri näin. Ja sitten onnistui sinnittelemään sen erän loppuun sitomalla ja liikkumalla ja
välttelemällä sitä, että siinä nyt oli vaan niin kuin kyse siitä, että ei jouduta heti tyrmätyksi. Sitten kun se Lauri tuli sinne kulmaan, niin sanoi, että ei näe mitään. Ja se kaveri oli niin kuin sumussa. Mä oon tähän törmännyt aikaisemminkin, aikoinaan Nordic Openissa Hakulisen Markus moukaroi yhtä norjalaista, niin se kertoi se norjalainen mulle jälkikäteen, että täällä kävi juuri näin. Se johtuu ilmeisesti niin kuin silmänpaineiden tai silmähermojen niin kuin tärähtämisestä. Et se menee kyllä nopeasti ohi, vaikka se tietysti kuulostaa hurjalta, mutta se ei ole niin kuin sinänsä täysin ohi menevä ongelma, mutta tietenkin hyvin paha, kun sulla ei ole etäisyyden tajua eikä mitään, niin siinä on iso riski tyrmäykselle. Mutta se joka tapauksessa sitten kolmoserään, niin siihen sitten lähdettiin sillä ajatuksella, että koska se oletus oli, että se eka erä on hävitty, niin ajatuksella, että sitten lähdetään niin kuin varovasti, eli huolehditaan, ettei itse jouduta tyrmätyksi, ja sitten haetaan joku kova tekniikka, yläpotku, takapotku, joku tällainen, ja sillä haetaan sitten tyrmäysvoittoa. Et se oli niinku se taktiikka, ja no sitten tämä toimikin, eli kaveri ei saanut osumia, sitten Lauri pääsi ei yllättäen ihan perus takasuoralla, niin kolautti tämän naussin aivan sekaisin, et sillä se oli täysin niinku iskarit pohjassa, ja siinä kolauteltiin, Lauri yritti saada se ulos, polveen päähän nosti ja silleen, mutta se ei naussi siitä lattiaan mennyt, ja mutta oli joka tapauksessa aivan sekaisin, ja Lauri vei sen kolmannen erän niin kuin ihan selkeästi, että siinä oli selostajatkin oli, että ihan uskomaton comeback, ja että se oli niin kuin todella, ja on niin kuin äärimmäisen ylpeä tästä suorittamisesta niin kuin silleen, että siinä olisi kyllä 9 jätkää 10 olisi niin kuin psyykkisesti katkenut tuossa tilanteessa, mutta Lauri onnistui nousemaan siitä niin kuin erävoittoon, ja kaveri ei kuitenkaan lähtenyt ulos, ei käynyt lattiassa, ja tässä oletettiin tietysti, että niin kuin, matsi on hävitty, mutta sitten kun tuli tuomiojulistus, se oli tasan. Sitä mä en käsitä, kun se oli hajaäänitasuri, eli yksi tasan, yksi Laurille, yksi Naussille, että miten tämä yksi tuomari on voinut saada sen Laurille, koska se kakkoserä meni kuitenkin 10-8, niin tätä en ymmärtänyt, mutta se, että se tasuri oli mun mielestä niin kuin, reilu tuomio, että nimenomaan, koska se ykköserä voitettiin, kolmoserä voitettiin ja kaveri voitti kakkoserän 10-8, niin tasanhan se pitäisi mennä. Mutta todella tyytyväinen on niin kuin silleen, että noin reilu tuomio saatiin vieraskehässä. Et siitä pitää antaa kyllä King of Kingsille tuomareille propsit. Vieraskehäläistä ei niin kuin todellakaan sorrettu. Eli siitä tuli sitten extra erä, ja se oli tiukka. Ja siitä tuli tasuri mun mielestä niin kuin ihan ansaitusti. Et siinä meni kyllä sikäli niin kuin tuomio ihan nappiin. Ja siinä oli hauska vielä siinä tuli silloin kun me piettiin sitä palveria, niin tämä Sandy Holt, se brittikommentaattori, niin se sanoi, meillä oli puheet tasapeleistä, niin kuin, että onko se hyvä juttu lajille ja silleen. Niin tämä Sandy sanoi, että yleensä jos matsi on tasuri, niin silloin se on hyvä matsi. Ja mä sitten tälle Donatakselle, tälle King of Kingsin presidentille, kun se tuli siihen Laurien jututtamaan, niin sanoin sille, että muistatko mitä Sandy sanoi, että nyt oli hyvä matsi. Ja Donatas oli kans tosi tyytyväinen, että sanoi, että illan paras matsi, että eiköhän Laurille löydy sitten King of Kingsissä tulevaisuudessakin työtarjouksia. Et ainakin siinä niinku kansa sai mitä halusi. Toki ne olisi halunnut varmaan liettualaisen voiton, mutta joo, oli kyllä niinku fiilikset tosiaan, että siinä sanotaan, että se tasuri kyllä tuntui melkein kuin voitolta, ja Lauri oli ilmeisesti myöskin tätä mieltä, että koska kuitenkin niin paha tilanne oli siinä kakkoserässä, se oli kyllä ihan niinku, harvoin on noin lähellä tavallaan tyrmäystä nähnyt
ottelijan, että siitä onnistuu tasuriin nousemaan, niin todella mahtava suoritus. No joo, sitten vielä Laurillehan tuli hirveä vekki sitten sääreen, ilmeisesti potkas säärellä kaverin polve ja siitä se aluksi vähän aukesi ja sitten tietysti kun sitä kengättiin loppumatsi ajan, että siinä oli 3. erässä se tuli, että siinä vielä 1,5 erää oli sitten jäljellä, niin siitähän se sitten aukesi, se oli semmoinen 5 sentin vekki, että mentiin sitten liettualaiseen sairaalaan ja sieltä ambulanssikyydillä ja liettualaiseen sairaalaan, siellä se tikattiin ja ne otti Laurilta magneettikuvatkin siinä varmuuden vuoksi, kun oli kuitenkin päähän kolahtanut. Niissä ei ollut mitään ongelmia, eli sinänsä ihan kunnossa ja tikkasivat vaan sen haavan sitten siitä. Joo, siinä oli sitten joskus 1 aikoihin vissiin päästiin sitten hotellille takas, sieltä meille tarjottiin ruokaa ja se oli tosi mukavaa, että sieltä ei ollut kyllä kauhean hyvää ruokaa, mutta kyllä se siinä vaiheessa maistui itselle ainakin tosi hyvin, että sama mitä kunhan sai ruokaa. Ja se vaan, että meillä oli sitten 4 aamulla, niin oli lähtö lentokentälle. Et sieltä tuli kuski meitä hakemaan ja me tietenkään nukuttu siinä yönä sitten ollenkaan. Et kun 1 aikaan päästiin hotellille syömään, niin siinä ei tosiaan sitten paljon nukuttu ja sitten vaan takas lennoilla Ouluun. Ei onneksi ollut pitkiä vaihtoja. Mutta joo, sellainen reissu tosiaan, että aika hyvät fiilikset jäi niin kuin kokonaisuudessa tuossa, että jos jonkun takia piti SM-kisoista olla poissa, niin kyllä tämä oli semmonen minkä takia niin kuin kannatti olla, että on kyllä ammattilaistapahtumissa ennenkin ollut sekä ottelijana että kulmamiehenä, mutta tämä oli niin kuin ilman muuta isoin, että kun siellä 10 000 ihmistä on paikalla, niin siinä on se fiilis vähän erilainen sitten, että ehdottomasti suosittelen, jos teillä olet itse ottelija tai sulla on sellaisia valmennettavia, jotka voi niin kuin tähän tämmöiseen hommaan päästä, niin ehdottomasti kannattaa niin kuin ne kortit katsoa. Et se on mun mielestä niin kuin semmoinen, mitä kannattaa oikeasti tavoitella. Ja sitten se taso tosiaan, että se on niin kuin kova. Et en usko, että siellä ei varmaan, se oli tosi iso tai niin kuin pitkä ilta, että siellä oli pari semmoista puoli amatöörimatsia tai mitä semi-pro-matseja ovatkaan, niin alussa ne mukaan lukien taisi olla 17 matsia ja 34 miestä ottelemassa ja väittäisin, että joka ainoa olisi voittanut sarjansa SM-kisoissa. No siinä oli pari semmoista 85 jätkää, jotka ehkä olisi, että ne ei välttämättä olisi ollut aina ylivoimaisia SM-kisojen 86, mutta muuten niin sanoisin, että joka jätkä olisi voittanut sarjansa tai ainakin ollut niin kuin erittäin lähellä sitä. Ja sitten noin niin kuin, siellä oli pääottelussa oli sitten Sergei Maslovojev, alle 93 ottelija, tyrmäsi siinä brittiläisen Glorissa otelleen kaverin. Tämä Sergei Maslovojev, niin no se ensinnäkin se valittiin 2018 niin Liettuan vuoden urheilijaksi. Se kuvastaa aika hyvin sitä potkunyrkkeilyn arvostusta siellä, että ihan ehkä ei olla vielä siinä, että Suomessa niin joku potkunyrkkeilijä valittaisi vuoden urheilijaksi. Että Sergei on myöskin amatöörien maailmanmestari vuodelta 2013. Voitti silloin finaalissa brasilialaisen Alex Pereiran, joka onko muuten hallitseva Glorin-mestari edelleen. Ainakin oli pitkään oli Glorin mestarina. Et siitä voitte miettiä sitten sitä huipputasoa siellä. Et se on niinku aika kova.
Mutta tietysti sitten niissä alemmissa alakortin matseissa niin oli siellä niinku sellaisia jätkiä, joille Suomesta löytyisi kengittäjää tai ainakin hyvää vastusta. Et ei ne kaikki niinku sotajumalia ole, mutta kyllä siellä, niinku siellä pääkortilla ja pääotteluissa niin se taso on todella kova. Sellaisia tosissaan 17. päivä toukokuuta sirkus tulee sitten Helsinkiin Kulttuuritalolle. Ehdottomasti kannattaa sinne liput hommata ja sitten niille, tai mieluummin pyrkiä ottelemaan sinne. Et ehdottomasti kannattaa että jos olisin niin jonkun muun seuran edustaja, niin ehdottomasti lähettäisin sinne Donatakselle sähköpostiin, että hei, me ollaan valmiita, että meillä on tällainen kaveri, niin kannattaa ehdottomasti olla yhteyksissä, yrittää itseään markkinoida tuonne. Jos ei sinne Helsingin tapahtumaan, niin ehkä johonkin muuhun tapahtumaan sitten löytyy. Ja tuossa on tosiaan se hyvä, että tuolla King of Kingsissa, että ne ei hae paisteja sinne. Et koska ne hakee niinku, tiukkoja otteluita myös niille kotiottelijoille. Ja niin kuin tuossa nyt nähtiin, että ne tuomiotkin voi olla ihan reiluja. Niin siksi mä niin kuin ehdottomasti suosittelen, jos vaan taso on niin kuin semmoinen, että sä oot oikeasti kansainvälisen tason ottelija. Että ei sinne nyt tietenkään mitään salikisajampaa kannata, että siinä voi tulla niin kuin nenäkipeäksi ihan oikeasti. Mutta jos taso vaan riittää, niin ehdottomasti suosittelen joko sinne Helsinkiin tai sitten vaan, että niillä on tosiaan niin kuin yli 15 tapahtumaa pitäisi tänä vuonna tulla niin siellä niitä ottelijoita tarvitaan. Kannattaa sinne mennä. Ja tosiaan myöskin heillähän on myös vapaaottelubrändi MMA Bushido, niin sinne myös kannattaa vapaaottelu puolen olla mun mielestä yhteyksissä. Ja se tuli muuten myöskin siinä, juteltiin sen Donataksen kanssa, niin Liettuassa laki vaatii sen, että pitää olla niin kuin paikallinen antidoping-toimikunta voi tulla sinne testailemaan. Et siitä on kuullut joidenkin olevan huolissaan, että ei ne niin kuin joka ottelua testaa. En nähnyt tuolla, että oliko siellä testaajat vai ei, mutta joka tapauksessa se niin kuin mahdollista on. Ihan hyvä ja kaikin puolin muutenkin hyvin järjestettyjä tapahtumia, niin ehdottomasti niitä suosittelen. Mut joo, sellaisia tosiaan pääsin vähän purkamaan mietteitäni tästä, niin katsotaan mitä seuraavaksi. Mä varmasti palaan aiemmin, kun ennen sitä Helsingin King of Kingsia. Tässä on varmasti vielä paljon muitakin juttuja ennen sitä, mutta ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi! Okei, eipä vielä loppunutkaan. Sanoinkin tuossa alussa, että mähän tietysti nämä turkulaiset niin kuin unohan tietysti täysin ja niin unohdinkin sitten. Eli mut pakko vielä mainita Danielin suorittamisesta. Eli Danielillahan oli tää Tomas Steponkevitsius, joka vastustajana siinä. Mulla jäi se silloin, en siellä päässyt itse kunnolla kattoon sitä syystä siitä, että siinä etittiin Laurille sairaanhoitoa siihen säärivammaan samaan aikaan, mutta kattelin siellä itse asiassa ruudulta sitä ja Danielhan hoiteli tämän niin kuin todella tyylikkäästi. Siinähän oli vähän paineita tietysti, koska Laurille kun Danielille on tämä titteliottelu, MM-titteliottelu luvattu tänne tai suunniteltu ainakin, niin Helsingin King of Kings ja sitä on mainostettukin jo, niin se olisi ollut aika nolo tilanne, jos Daniel olisi nyt sitten hävinnyt tälle Steponkevitsiukselle, joka by the way on hävinnyt myöskin tälle Aukstikalanisille, minkä kanssa Daniel sitten ottelee tästä MM-tittelistä, niin se oli tosiaan, mutta Daniel ei tosiaan pettänyt siinä, että hirveät lyönnit ja sitten kaveri kropast lattian ekaksi toka erässä ja sitten kolmannes uudestaan ja sitten vielä polvi päähän siihen, kun kaveri on kaatumassa. Et se vissiin ottaan osuu siinä sitten
vastustajalle. Se oli kyllä melkoinen näytös sitten Danielilta. Mutta joo, se piti tosiaan vielä tähän loppuun sitten mainita, että en tosiaan häntä unohtanut, mutta siinä oli melkoinen myrskyvaroitus tosiaan sitten sitä MM-titteliottelua varten, eli se kannattaa kans ehdottomasti tsekata sitten sieltä King of Kingsin Helsingin tapahtumasta, että tulkaa sinne paikalle. Ei mitään, nyt sitten lopetellaan. Muistakaa peukuttaa tätä ja laittakaa sitten kanava kanssa seurantaa. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi!